Niin. Aloitettiinko me tää jo? Ei. Tavallaan. Ei Tomu jo päässyt pois. Alkoiko tää jo? Tervetuloa meidän, mikä tää viikko on? 3. viikon blogiryhmä. 3. viikon blogiryhmän videopaneeliin. Mistä me puhuttiin? Me puhuttiin meidän tavoitteista. Jotka olivat, älä tungista. Jotka olivat siis, Marja tietää. No yksi oli ainakin se, että saataisiin puhasohjelma kuukauttainen kisoihin, eli siihen on noin 2 viikkoa. Eli ehkä kiire tulee, mutta joo. Kyllä se menee. Ja sitten tavoitteita oli myös se, että kaikki on treeneissä. Ei ole tällä viikolla kyllä ihan vielä toteutunut, että kaikki olisi ollut kaikissa. No mut eilen oli kaikki. Eilen oli kaikki paikalla. Joo. Vähän puolikuntoisena, mutta kuitenkin kaikki paikalla. Pitäis me katsoa tonne? Ei, kun katsotaan toisiamme, älä panikoi. Sitten Ivo, jos sä et puhu mitään, niin voit antaa se mikin jollekin muulle. No niin just. Annetaan se Tuukalle, musta tuntuu, että Tuukalla on paljon painavaa sanottavaa. Joo, Kerro meille Tuukka siitä, kun sä opit paikaltaan kierteen. Joo, siis mä opin nyt tässä viikonloppuna paikaltaan kierteen, että se nyt sillai. Kelaa, et oppii viikonloppuna. Niin, no joo. Opin. Hyvä. Mitä, me päästiin toiseen tavoitteeseen, oliko meillä 3. vielä? Joo, sitä oli niin, että ei mitään tarvitsisi helpottaa ohjelmasta ja että ne taidot treenattaisi omalla ajalla kuntoon. Yksilötaidot. Ja aika Etenkin. hyvin on reenattukin nyt omalla ajalla. Että on ollut porukkaa. Ei ole helpotettu Ei ole, on jopa vaikeutettu, koska Niin. nyt me lisättiin ne kierteet sinne ainakin feimeihin eilen. Kokeiltiin niitä sinne. Joo. Toivottavasti ne saadaan. Niin, mutta ei kyllä. ainakaan vielä luovuttu siitä ideasta, joten se on Kyllä. tehty. Joo, kyllä. Myöskin saatiin ihan hyvin jengiä paikalle sillä keskiviikon Kyllä. Joo. Se meidän lisäpuosti. Ruualla saa ihmiset treenaamaan. Ja paikalle treenaamattakin. Niin. Todellakin. Niihin paikalle tuli kuitenkin sellaisiakin, jotka ei pystynyt treenaamaan, mutta oli kuitenkin syömään. Niin kuin esimerkiksi Fields. Ja kysyi myös multa seuraavana päivänä, että onko tänään treeneissä jotain syöttävää. No mut se on henkisenä tukena kumminkin. Se on totta. Joo, todellakin. Niin. Niin on. Niin taitaa pitää kännykkää siellä kanveisen reunassa. Eikö sekin ole? Ja se oli ihan kiva tämmönen kevennys On. keskellä viikkoa. Niin siis se ruoka, Niin, ei Fils. Ei Fields, ruoka. Okei, oliko meillä vielä jotain? Eikö toi ollut 4? Meillä oli 5. Sitten oli se, että kuunnellaan kunnolla treeneissä. Mutta se ei ollut meidän Ei puhuta. tavoitteissa. Olis meillä yhdenaikaisuus vai mikä se oli? No joo, ne menee osa ehkä vähän lomittain, mutta Niin. Mutta tehdään nämä kaikki jutut sillä samaan aikaan ja hyvin. samannäköisesti. Niin, samannäköisesti. Okei. No mitäs te sanoisitte, että miten treenit on nyt mennyt meidän viikolla? Sillä ei niinku treenit itsessään, että miten ne on kulkenut. No musta ihan kivasti. Joo, on. Tietty aina jos joku on poissa, niin sit se tuo just haasteet niihin paikkoihin. Että pitää jonkun, joka just vaikka varamiehessä korvaa, niin sit pitää käydä just enemmän läpi, että missä sen ihmisen paikat on. Mutta aika hyvin meidän varamiehet on kyllä nyt ollut Joo, kartalla. varamiehet osaa. ihan sika hyvin varamiehet. Tosi hyvin. Todellakin. Oikein. Mitäs Tuukka? Miltä on tuntunut? No en mä tiedä. En mä ihan hirveästi ole niinku joutunut tekemään, mutta kyllä on silti ihan rankkaa ollut. Miten niin sä oot kisaohjelmassa? Joo, niin on. Mä oon nyt kisoissa, et sit mä oon ihan tyytyväinen. Mahtavaa. Ivo? No, väsyneeltä vaan. Vähän väsyttää, joo. Okei, siistiä. Mitä neuvoja me annettaisiin muille blogiryhmille? Miten kannattaisi olla yhtä hyvin kuin me? Tai miten ne pystyy olemaan yhtä hyvin kuin me? Ei pysty olla parempi Ei kuin me. pysty yhtä Ei hyvin onnistu. kuin me, mutta ainakin yrittää just tekemään jotain tommoista niin kuin mekin, että vähän erilaista. Kun meillä on toi, että me tuotiin ruokaa ja sitten tänään kun me pidetään se MM-fiilistelyilta. Joo. Niin, meillä on tänään semmoinen ilta. Onko sinne jotain suunnitelmia? No ainakin vois katsoa just viime vuoden ohjelmia ja sitten ehkä suunnitella vähän sitä matkaa. Etsiä hotelleita tokas viikoksi. Jep. Kyllä. Tuosta matkasta me ajateltiin kanssa puhua siis, että mitä odotuksia matkalta on, ei niin välttämättä kisojen suhteen, vaan yleisesti koko matkalta. No mä otan ainakin sitä aurinkoa, lämpöä. Sitä mä otan niin. Shoppailee! Perus. Mitäs Ivon tavoitteet aina hyviä? Mä otan sitä hauskuutta, mitä siellä keksii kavereitten kanssa. You know it. Perus. Marika?
No se on se aurinko. Aurinko. Joo, täällä on niin pimeätä täällä Suomessa. No nyt on ollut aika sairasta. Nyt on oikeesti aika sairasta. Kyllä mäkin venaan kyllä sitä solaa, mutta toisaalta sitten ihan vaan se matkafiilis. Se on semmonen, mikä niinku, ihan mihin tahansa lähtee, niin se on joo, aika ja moikea. muutenkin on siistiä päästä niinku taas semmoiselle Suomi-fiilikselle. Jep. Et edustaa Suomea. Todellakin. Mut niitä lentoja mä en odota, mä en tykkää olla lentokoneessa. Ahistaa. Ne on ihan kiva. Ei kuunnella nataa nyt. No joo, mutta pitää istua paikallaan niin pitkään, se on hirveän vaikeaa. Mutta sä voit juosta sieltä käytäviä pitkin ja treenata samalla. Ai niinku viime vuonna. Niin kuin viime vuonna. Todellakin. Mitäs muut? Keksiks joku vielä jotain siistiä? Oliks meillä jotain hauskaa sanottavaa? Vai tuijotetaanko me toisiamme 5 minuuttia? Tuijotetaan kameraa, kun loppu 5 minuuttia. Niin, kaikki kattoo silleen. Hyvä meininki. Okei. Ainakin voi kysyä, jotka lukee blogia, että onko jotain toiveita, että mistä asioista kirjoitettaisiin. Totta. Että voi laittaa Kyllä. kommentteja. Niin. Laittakaa YouTubeen. Jos teillä on jotain YouTube-tilejä, niin laittakaa YouTubeen kommentteja. Tai sitten siihen blogiin pystyy kommentoimaan. Niin, siihenkin pystyy kommentoimaan. Joo, Niin, totta. Sinne kommentteina, jos on jotain ideoita. Niin sit seuraavat blogiryhmät voi toteuttaa niitä. Mahtavaa. Seuraavat hyvät, mutta vähän huonommat kuin me. Kyllä, juuri näin. Niin. Yes. Kiitos.